Kanari Kruussa. Kari kysyy. Karjalainen saapui studion biisin aikana. Sä sanoit, että olisit itsekin ehkä valinnut tämän. Joo, huippuvalinta, että hän on levyn kermaa, voisi sanoa. Ja tehty semmoisena aikana, mitä se eri haastattelut on tullut esille tavalla, että alkuhan on aina vaikeaa kaikessa ja hankalaa. Ja sitten kun homma lähtee liikenteeseen, tulee niin sanottuja onnistumisia alle, niin sitten ikään kuin alkaa mennä itsestään. Ja nämä on näitä kappaleita, jotka syntyy just siellä niin kuin tekemisen keskivaiheella, että yhtäkkiä vaan huomaa soittavansa sohvalla kitaraa, että heitä on aika makentunut tällainen juttu, mitä tästä voisi tulee. Ja biisi tulee niin todella nopeasti. Niin kuin mä muistan, ei tässä on mennyt varmaan kuin puoli tuntia, kun juttu tehtiin, vaikka teksti on niin kuin pienessä romaanissa. Mutta kiva juttu, että myös sama niin kuin toteutuksessa, että jengillä oli hyvä meininki, me soiteltiin ja se on fantastisia mellotronin juttu, mitä Pekka Grön soittaa tuossa, tämä huilusoundi. Jäädyttävän kiva. Nyt J. Karjalainen, itseäni kiinnostaa suunnattoman paljon se, että olet tehnyt erinomaista musiikkia yli 30 vuotta jo. Se on pitkä aika, nämä sun kappaleet on koskettanut monia suomalaisia. Tässä välissä oli tämä vaihe, jolloin todellakin teet ihan toisenlaista musaa, Lännen Jukka. Ja nyt sitten paluu takaisin isosti, voisiko sanoa parrasvaloihin. Mitä tapahtui? No ehkä siinä tapahtui ehkä niin, että 2000-luvun alussa niin pikkusen semmoinen niin kuin tai oikeastaan monta alkua aina hankalaa, niin siihen se ei päästy alkuun pitemmälle. Tavallaan ikään kuin tuntui siltä, että ei löydy oikein näitä laulun aiheita. Ja sehän on loppuksi, eihän laulun tekeminen kuin vaikeaa sanottaminen, eikä sellainen menkään, vaan se, että mistä niin kuin se laulu kertoo. Jos niitä ei ole, niin silloin se on aika hankala tehdä, vaikka kirjoittaisi mitään. Ja siinä tuli vähän semmoinen, että ei oikein keksinyt mitään. Se on aina merkki jostain ja onneksi osaa kuunnella niitä merkkejä itsessään. Silloin ei kannata niin väkisin sitä alkaa tekemään. Ja mä ajattelin, että on pakko tässä koko ajan näitä niin biisejä tehdä. Että mä olin silloin 25 vuotta niin tehnyt aika monta. Ja mä ajattelin, että voi ottaa vähän iisisti ja aloin opettaa sitä banjonsoittoa. Ja sori, mua alkaa vähän hymyilyttää, kun sanoit, että eihän biisin tekeminen ole kauhean vaikeeta. Onhan se. Siis mä en oikein tajua, miten se voisi olla niin kauhean vaikeaa. Jos sulla on joku aihe, mistä haluat tehdä sitä, niin jokainen osaa tehdä biisiä. Mutta sä oot sitä mieltä, kyllä. Niin sä oot tehnyt se mun mielestä aina aika yksinkertaisesti. Nämä on niin kuin, sanotukset on sillä lailla kuitenkin semmosia, miten se nyt sanoisi, ehkä vähän naiveja ja sellaisia, että ei lähdetä niin kuin, tavallaan merta edemmäs kalaan. No, siinä on yksinkertainen juttu on se, että jos sulla on joku asia, mikä sä haluat sanoa sen, että yrität sanoa sen mahdollisimman selvästi. Mm. That's it. Mm. Niin. Ja se, jos jonkun mielestä kuulostaa yksinkertaisesti, ja sitä tietty naivius ja tommonen romanttisuus ja tietty lapsellisuuskin, mä pidän siitä jollain tavalla. Eikä se, no, se ei olekaan huono asia. Simplicity is dignity. Se on just näin, siis esimerkiksi parhaat kokit, niin kyllä niiden ruoanlaitotaidon saa selville, kun ne laittaa joku oikein tosi yksinkertaisen pastakarbonaaran. Joo, jumakautti on. Niin sit siinä sen näkee, että kun ei ole mitään erikoissörsseleitä eikä muuta, että tää on niinku kuka osaa oikeesti tehdä. Joo, ja toihan on tavallaan koko homman ydin, niin kuin musassakin. Musa voi hyvin verrata tavallaan ruokaan, että niinku, et, tommonen hyvä ruisleipä ja voita päälle ja uudet perunat tuommoista, niin ei siinä niinku tavallaan, siis jos ainekset on hyvät, niin silloin sun pitää olla mahdollisimman yksinkertainen niinku sen valmistamisesta, että et sä niinku pilaa niitä. Tai joku ota tomaatti jostain seinustalta, niin kuin joka on auringon lämmittämä, ja sen parempaa on, ei sitä tarvitse valmistaa itse ollenkaan. Ja samalta myös tässä musassa, että ne ainekset, mistä mä ikään kuin teen sitä, niin tässä blues ja suomen kieli ja muu, niin nehän on just näitä niin kuin mielettömän hyviä aineksia. Ja ne pitää vaan panna niin kuin yhteen itsellaiseen tyyliin kevyesti ja tarjota. Niin, mutta niinhän se meneekin, että sit kun sä syöt sen ruisleivän voilla, sen jälkeen kun sä oot vetänyt vaikka vuoden fuusiokeittiön tuotteita, niin sit sä tajuat, että niin kuin loppujen lopuksi tässähän tämä on. Onko sinulla ikinä ollut mitään sellaista niin kuin huonoa kokeilua, että sä menisit ihan väärille vesille? Konsultit puhuu epämukavuusalueesta, että sä alkaisi tehdä jotain teknoa tai... Jos mähän pidän kaikenlaista, mähän on valtavan leikkiä ja mä oon niin leikkinyt kaikilla kaikulaitteilla ja loopeilla ja muilla semmoisilla, että ne auttaa mua tuossa niin omassa tekemisessä, mutta sitten kun mä tulen valmistamaan tavallaan sitä ateriaa, niin jollain tavalla ne karsiutuu automaattisesti pois sieltä, että niitä ideoita voi löytyä monellakin tavalla, mutta sitten kuitenkin se ydinjuttu on, mulla on semmoinen joku oma maku, mihin kaikki loppuista perustuu, että et niin kun musiikin tekemisessä fiilis on järkisyy, että mä teen sitä niin kauan, kun se tuntuu musta hyvältä, ja silloin ne karsiutuu, mutta siis että kyllähän tämmöiseen hommaan 30 vuoteen, niin jos on kaikenlaisia juttuja tullut kokeiltua, jotkut onnistuu paremmin, jotkut huonommin, että näin se menee. J. Karjalainen, Enbuske, Linnanahde Crewssa. Kari kysyy,
kun uudella albumilla on kappale Mennyt mies. Kuka on tämä Markku? No Markkuhan on mun sivupersona, joka auttaa mua tässä niin kuin levyn tunnelmaan pääsemässä. Mä halusin tehdä tommoista niin kuin semmoista nuoruuden musaa, mistä mä silloin tykkäsin. Silloin Neil Young ja Bob Dylan ja Rowling Badding, Somerok ja Harry Gaines. Tommoista, mitä mä silloin kuuntelin. Ja tavallaan halusin tehdä sen musiikin sillä tavalla niin kuin tässä ja nyt fiiliksellä, että ei sillä, että mä jutun olohuoneen sun sohvan nurkkaan, kun katselee valokuvia, vaan tämän tyyppisen musaan kuuluu se, että se tapahtuu niin kuin tässä ja nyt, ja tämä Markku hahmo auttamaan niin kuin tähän tunnelmaan pääsemisessä. Se taitaa kiinnostaa noin sivupersonahommat. Kun tämä Et ole yksin, koko levyn nimi, niin mä ymmärsin, että se tulee jostain 70-luvulla julkaistusta jakomielitautisuudesta kertovasta, eli skitsofreniasta kertovasta tutkimuksesta. Mikä juttu tämä on? No sulla on jotsa, oot niinku oikein jäljillä. Okay. Mutta 70-luvulla, kun mä olin nuori ja koululainen, niin mä luin mieleeni kaikkea tämmöistä niinku Danikenia, rajatietoa ja Jarl Wahler, parapsykologia ja tämmöisiä. Noin kiinnostavat, kaikki kiinnostaa tuommoiset jutut. Ja niin yksi vaikuttavampia teoksia oli Reima Kampmannin kirja Et ole yksin, joka kertoo ihmisen sivupersoonista oikeastaan. Mm. Ja sivupersoonat ei tarkoita siis mitään jälleen syntymistä, vaan semmoisia niin kuin hahmoja, mitä ihminen luo siinä hypnoositilanteessa, kun hypnoosoija käskee koehenkilön menemään niin kuin ennen syntymäänsä. Niin yhtäkkiä se pulpahtaakin esiin joku hahmo, minkä tämä koehenkilö luo omasta päästään. Ja lähinnä siinä on kysymys vaan niin kuin ihmisaivojen valtavasta kapasiteetista, valtavasta niin kuin tietomäärästä, mikä siellä on, josta sitten tämmöisessä niin kuin ikään kuin hätätilanteessa pystytään luomaan kokonaan tämmöinen hahmo, täysin aukoton. Ihan uskomattomia juttuja, se oli mielenkiintoista. Ja nyt nimenomaan tässä tapauksessa, kun mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä 70-luvun musa ja muuta, niin sitä kelailin niin sitten tuli muistin nämä sivupersona hommat ja muuta. Kai voisi kirjahyllystä tuon kirjaa, kun mä näin sen Et ole yksin logon. Jumalan kautta, miten mieletön meininki. Siis niin sellainen tunne, että jos tämä levy, jos mä saisin sitä yhtään kuulostamaan tältä niin kuin hämyiseltä hippimeeninkiltä, mitä tämä kansi näyttää, niin tästä tulisi varmaan hyvä ja ikään kuin samaistuin siihen. Tuo on hieno lause, koska se on kai myönteinen, et ole yksin, mutta se voi myös aika pelottava, että sä et ole yksin, jos on monta persoonaa. Se on niin negatiivinen ja positiivinen. Tavallaan, siis se on itse asiassa kauhean, niin kuin, siinä on älyttömästi niin kuin fiiliksiä. Ja mä tein kappaleen tuohon levylle, sanon, kun et ole yksin, niin mä funtsin, mitä se kaikkea se voi merkitä. Niin ensimmäistä tuli tietenkin mieleen, että mä oon yksin tässä maailmassa tyylinä, että ei kukaan välitä musta. Mutta mä ajattelin, että mieluummin se voisi tehdä niin, että maailmassa on 7 miljardia ihmistä. Että sä et ole jumakaan yksin tässä maailmassa, että niin kun, sun pitää ottaa huomioon nämä muut. Ja se biisi lähti tavallaan niin kuin 70-luvun tyyliin tämmöisestä niin kuin luonnonsuojeluaspektista. Joo. Mutta tämä Markku on paljon aiheuttanut häpsinkiä. Et muistan, kun mekin tässä studiossa kuultiin Mennyt mies -biisi ensimmäistä kertaa, niin kyllä me jotenkin siihen Markkuun tartuttiin ja kysymysmerkkejä lenteli ilmassa, että mikä Markku. Nyt otetaan lisää näitä kysymyksiä, kun ollaan niitä pyydetty. Kysytään, kuinka monta kitaraa on J. Karjalaisella? Tämä on varmaan kitaran harrastajan kysymys. Joo, no se on vähän sama kuin kysyisi joltain tuommoiselta niin kuin kirvesmiehet, kuinka monta jotain höylää tai tuommoista. Nämä on työkaluja ja muuta. Kyllä mulla niitä muutamia on, mutta yllättävän samoin mä sitä käytän. Nyt se kitara, millä ankkurinappi soitettiin, niin se ei ole mukana, mutta sieltä 80-luvulta lähtien niin samoja hyviä laitteita. Paula kysyy, että onko sulla varastossa paljon vanhoja biisejä, joita ei jostain syystä tai toisesta ole koskaan levylle otettu mukaan? No ei niitä kyllä kovin paljon ole, että niin kun, mulla on melodioita ihan älyttömästi, koska niitä tulee niin kun, jotenkin luontaisesti helpommin, mutta nimenomaan tässä äsken puhuttiin just siitä aiheen löytämisen vaikeudesta. Että yleensä kun on aiheen löytänyt, saa kappaleen tehty, joka on hyvä, niin kyllä mä yritän saada sen niin kun mahdollisimman nopeasti tehtyä, että en mä jätä sitä niin kun pöytälaatikkoon, että niin kun aina kysytään, että onko sun pöytälaatikossa biisejä, niin vastaus on, ei ole. Okei. Petteri kysyy, onko J. Karjalainen sulle tuttu ylipäätään Perikato-elokuva? Ja se kohtaus, missä Adolf Hitler saa valtavan raivokohtauksen. Näin. Kohtaus vai? Niin, eikö se Tarantinosta itse asiassa? No, mutta joo, tiedän kyllä. No niin, nythän on sitten nettiin tehdään näitä parodioita siitä, mihin laitetaan aina uusia aiheita. Ja nyt ilmeisesti on Perikato-parodia, jossa Adolf Hitler kuulee siitä, että Lännen Jukan tarina loppuu. Ja saa sitten nämä raivarit. Ootko sä nähnyt tätä? En, kuulostaa erittäin mahtavalta, että hän on katsottu. Joo, laittaa se meidän Facebook-ryhmään, niin se voi katsoa sen. Sitten miten sä ylipäätään suhtaudut tavallaan? Ootko hyvä nauramaan itsellesi? No kyllähän tämä siis koko homma perustuu siihen, että sun pitää tuntea itsesi ja tuntea nämä jutut ja niin kuin tajuta
kokonaisuus, siis huumorintajuna koko homman niin kuin idea. Mm. Minkä homma? Tämä homma, elämä. Niin, mutta sitten mä luulen, että varsinkin nyt tauon jälkeen, kun sä lähdet tuonne keikoille, niin kyllä sulla tulee varmaan yksi ja toinen lähestymään näiden muistojen kanssa. Siis just siitä, että on jostain tuolta 80-90-luvulta joku muisto, johon hyvin vahvasti joku sun biisi liittyy. Ja tännekin on näitä tipahdellut. Täällä on esimerkiksi tämmöinen Pohjanmaan pojan viesti, että esiinnyt meille armeijan alokkaille jollain pellolla lähellä Hämeenlinnaa vuonna 87. Vettä sattui, mutta ei haitanut. Oli mahtava meininki. Hienoa, että olet palannut. Joo, näin se on. Ja kappale itsessään, kun se syntyi, niin pitäisikin uusia kappaleita. Kuultiin yksi kerrallaan äsken. Hyvä laulu, mutta ei mitään niin kuin välttämättä elämää suurempaa. Mutta sitten jos se ikään kuin jää elämään, niin se vuosien varrella siihen sen ympärille kertyneet ihmisten tai kuulijoiden muistoja. Omia fiiliksiä ja sitten vuosikymmenen aikana, jos se kappale säilyy edelleen niin soitossa ja mielessä, niin sitten voi tulla aikamoinen järkälle. Ne on tavallaan, miten näin ikivihreät syntyy. Niin kuin Ankkurinappissakin ja siinä kappaleessa mitä ihmeistä, mutta nyt ne jälkeenpäin tuntuu, niin siinä on kaikki ajan tuomat nostalgiat ja muut. Sehän on aika vaikuttava. Eikö tämä Ankkurinappi kerro homoilusta? No ei se oikeastaan välttämättä kerro siitä, että en mä sitä silloin niin ajatellut, että kyllä mä jotain Fassbinder-juttuja mietin ja muuta. Lähinnä siitä, että mun semmonen yksi esikuva laulaja Doug Sam, teksalainen country-rockari, oli tehnyt biisin, I want to be your mama again. Ja kyllä semmonen karheainen mies laulaa ikään kuin naisena laulun. Ja siinä myös puhutaan tästä, niin kuin äsken puhuttiin sivupersonista, että lauluntekijä, kirjailija, kuka taas tekee juttuja, niin vaikka se on minä hahmo, niin se välttämättä tarkoittaa, että se on niin just se, vaan se ottaa sen roolin ja esittää sen. Ja tässä on tavallaan siitä kysymys Ankkurinapissa. Kun sä menet lavalle, niin onko sulla siinä joku sivupersona? No tavallaan joo, että se on, niin kuin, on se ihan erilainen persona kuin Jukka Karjalainen kotioloissa. Ihan se ihan täytyy olla, ettei sitten mitään tulisi, mä menisin niin kuin suoraan niin kuin TV:n äärestä sinne, ettei kukaan halua katsoa, jos päinvastoin ne vaivautus. Että ikään kuin siinä ottaa semmoisen roolin, ihan samalla kun me ollaan tässä radiossa nyt ja puhutaan, niin meillä on tietty rooli. Että ihminen on semmoinen, että meistä on moneksi, voisi sanoa niin, jokainen tietää sen. Sinussa on mielenkiintoista, että tämä oli tässä kysymyskin kuuluu, että mistä johtuu, että uraasi ei ole koskaan liittynyt mitään kohujulkisuutta. Se on totta, että et kyllä ole paljon ollut missään oksentelukuvissa bileiden jälkeen. Sä varjelet yksityiselämääsi tietysti aika tarkkaan, mikä ymmärrän täysin, mutta voit sä yhtään valottaa, että minkälainen ihminen Jukka Karjalainen sitten on? Niin siis ei liity kohujulkisuutta, koska mun elämään ei liity julkisuutta. Paitsi siis, kun mä mainostan tätä uutta levyä ja on täällä ja on ja sitten tärkeetä, että ihmiset kuulee, että mä oon hengissä, mulla on ihan hyvä fiilis ja muuta. Et se on tärkeetä, koska mäkin haluan nähdä niinku semmosia artisteja, mistä mä tykkään. Ne on kiva lukea niiden haastatteluja joskus ja niinku tiettyyn rajan asti. Mutta muistan, että silloin alussa lähti, että mä olin mainostoimistossa töissä silloin 80-luvun alussa, kun mä olin tehnyt ensimmäistä levyä. Niin mä olin nähnyt tavallaan siinä tavallaan vähän, mitä tämmönen kaupallinen ja julkisuusjuttu ylipäätänsä toimii. Mä tajusin, että se ei välttämättä ole. Tai tiesin niitä tiettyjä lainalaisuuksia, mitä siinä on, ja sitten kun ihmiset silloin ensimmäinen levy ilmestyi, niin kyllä, että voit sä näyttää sun vaatekaappista tai jotain, että näin asuu J. Karjalainen, mutta niin mä sanon niille toimittajille, että en mä ajatellut tuommoista, mutta biisestä voidaan puhua. Ja yksikään toimittaja ei koskaan niin loukkaantunut, päinvastoin, että mä kunnioitan tämän sun juttuasia, niin että palataan sitten myöhemmin asiaan. Ja tavallaan luo semmoisen oman niin kuin, tyylin tehdä sitä. Niin edelleen mä otan sitä mieltä, että tässä puhuu J. Karjalainen nyt niin kuin lauluntekijä. Ja en mä huita niin kuin ruveta yrittää sanoa, mikä niin kuin Jukka Karjalainen on. Et se ei niin kuin, no, kertoo mun juttu. Mikä siinä myös on erona, kun näistä biiseistä voi oikeasti puhua. Näistä on jotain puhuttavaa, kun ne on mielenkiintoisia biisejä itsessään. Joo, kiitos. Toi on hauskaa. Ja nyt nimenomaan tällä levyllä, niin mulle tavoite tehdä sellaisia kappaleita, jotka on niin kuin viihdyttäviä, mutta niissä olisi myös jotain niin kuin puhuttavaa tai jotain niin sanottua idistä. Jotain niin kuin tarinoiden takaa, niin kuin siis mennyt mies justiin, niin ja tässä voidaan puhuta vaikka sokerijuurikkaasta tai keihänkäristä tai nyt tämä uusi meripikkahuone, niin Tresco ja Selon meripikkahuone on hemmetin mielenkiintoinen. Natsit varasti aarteiston piltisen johonkin vuoreen, niin kuin isoja tarinoita. Niin, meripikkahuone, missä se on? Sehän on kadonnut. Se on oma. Natsit varasti sen ja vieläkään ei tiedetä, missä se on. Miksi se alkoi sua kiinnostaa? Se on sun tää viimeisintä uusi hitti. Mua kiinnostaa meripihka, siis taianomainen aine. Ja ehkä kiinnostus joutuu siitä, että pienestä pitää, niin kun tykkäsin pitää semmoisia kädessä äidin vanhan helmiä, missä yhdessä niin niistä palasista oli tämmöinen itikka, niin kuin niissä usein on. Ja mä katsoin sit palan läpi
Amberhoff, tämmöinen kultainen valo, Golden Window to the Past. Oi, se oli joku semmoinen, yksinkertaisesti vaan se valo ja väri ja se kauneus, sillä asialla oli mulle merkitystä, iso semmoinen muistojuttu, ja mä ajattelin, että koittaa, että voisinko mä saada siitä, niin kuin, että miten se voisi olla niin kuin musiikissa. Mä olen J. Karjalainen, me ollaan ihmisten kanssa muisteltu vähän J. Karjalaista, ja tässä nyt on tullut yksi mielenkiintoinen kysymys. Muisteltu kyllä. Hän oli hirvi. Kuuntelimme hänen uraltaan Ankurin nappikappaleen ja niin muistelimme kuollutta edesmennyttä J. Karjalaista. Ei, niin monelle ihmiselle sä oot ollut edesmennyt, koska sä teit tän näin. Joo, se on aika hauska juttu siitä. Okei, leikki näitä, että mutta se, että joku kysyi multa, että olisi Länni, joka niinku välittyy, mutta ei, se oli mun päätyö. Toi on hyvin sanottu. Niin kuin se olikin, koska silloin kun mä olin siinä tilanteessa, niin mä halusin tehdä niin kova juttu, kun mä ikinä pystyn. Ja sillä hetkellä se oli niin kuin ihan kuin taiteilija J. Karjalaisen niin tärkeä juttu on tehdä se Länni, joka tehdä se mahdollisimman hyvin. Ja ehkä tässä semmoinen niin vakuuttavuus, millä mä sen loppujen tein, just niin vaan sen takia, että se oli mun päätyö ja mä todella olin innostunut siitä. Niin se saa helposti ihmiset uskomaan, eikä meistä jotain ihmettelee, että niin Timokat, tää on nyt tässä, eikä sitä ikinä tule muuttumaan. Ja niinhän se pitää ollakin. Niinpä. Siinä mielessä just, että mulla oli ainutlaatuinen tilaisuus ikään kuin syntyä uudestaan, nyt kun mä taas tulin, niin monet ihmettelee, että Timokat, onko se ääni vielä niin kuin normaali tai jotain. Niin että ihmiset oli täysin varma, että se ei palaa enää koskaan. Niin. Tää tuli kysymys, että oletko käynyt siinä välissä jonkun henkisen matkan? Näin kysytään. Mä käyn jatkuvasti henkisiä matkoja, että ehkä mä koko ajan ollaan henkisellä matkalla, mutta ajatteleminen on kova juttu. Sen mä vaan sanon ihan suoraan, että sen kompii henkisyyksiä tarjota, mutta välillä kun miettii, että mitä haluaisi tehdä ja mitä on tehnyt ja muuta, se tekee ihan hyvää. Mä kun katelinen, siis sillä se, että mä kiitos, jos tässä mietin, että musta on kiva tehdä Novaa aamua. Tää on vähän niin kuin ne suositut levyt, mutta sitten olisi kiva mennä ainakin tekemään joku 5 tunnin sarja juutalaisuuden historiasta jonnekin radioon. Se olisi vähän niin kuin se väli. Ei välityö, vaan siis se semmoinen päätyö. Joo, mutta tavallaan toi on hyvä idea ja hyvä ajatus. Ja siis kaikki, niin kun, ainahan ei ole mahdollista tehdä sitä, mitä haluaisi, mutta niin kun, tavallaan elämässä on, niin kun, just sen ajattelun kautta niin kun, voi yrittää pyrkiä niin semmoiseen omat, mikä niin kun, musta tuntuisi niin kun, kaikista parhaalta. Ja ainahan ei voi luopua jostain, mutta silloin, jos on mahdollista niin kun, luopua ja muuttaa tiettyyn suuntaan, niin se kannattaa tehdä, se tilaisuuteen kannattaa tarttua. Ja niin kuin mäkin teen siinä tavallaan, kun, just kun mä sanoin, että mikä pakko mun on aina levyä tehdä, että kun huomaa, että on sopiva tilanne, että nyt mä voisin ikään kuin muuttaa tätä suuntaa niin sillä lailla, että hirveän monet muut ihmiset joudut tavallaan, että se on koskaan yksin. Että sulla muita ihmisiä pitää ottaa aina muita ihmisiä huomioon, mutta jos sellainen tilaisuus tulee ja siihen on mahdollisuus, niin kannattaa, niin kuin, jos vähänkään sellainen tunne on, niin joskus jutut onnistuu sillä lailla, että lopettaa sen homman, mikä ei tunnu oikein. Oletko koskaan tehnyt sellaista levyä, että sä oot jälkikäteen vasta tajunnut, että sä oot tehnyt sen vähän sumussa ja se ei ollut sun juttu? Onko allekirjoitat sä kaikki? Kyllä mä allekirjoitan, että ei mitään otettu sumussa ja kaikki ei tehty valtavan innostuksen vallassa. Mutta nuorempana mä olin niin kärsimätön, että kun mä olin saanut miten puoli biisiä niin valmiiksi, mä olin varamassa jo studioa ja mietin, että koska single julkaistais. Et nyt on ihan tullut sellaiset nikkarimentaliteetit, että mä nautin tästä niin tekemisestä aika paljon ja mä pidän ajan kulumisesta. Ja oikeastaan kaikista kivointa niin levyissä on se tekovaiheessa, kun sä oot niin kuin hyvässä vaiheessa. Ja sitten myös tämä vaihe on hemmetin hieno vaihe, kun se on ilmestymässä ja pääsen sitten puhumaan. Ei se mitään sumuhommia. Kyllä mä oon pysynyt aika niin kuin, jollain tavalla niin kuin järjissäni jatkuvasti. Niin. Sä oot yhden semmoisen, voiko sinä nyt sanoa koekeikaksi tai tämmöisille niin kuin tuttaville, ystäville, nyt jo vetänyt tämän uuden levyn tiimoilta, mutta sanoit, että nyt on vasta sitten tosi nastaa, kun lähtee huhtikuun alusta niin sanotut varsinaiset keikat, johon tulee sitten oikeasti niin kuin fanit ja sä odotat sitä fiilistä. Joo, odotan tosi paljon, ja koska toi on semmoinen juttu, että tämähän on hyvä levy, mutta sen lisäksi vielä, että tässä tämä Markku ja mennyt mies on saanut semmoisen niin kuin ikään kuin ilmiön aikaa. Tätä ei satu niin kuin kovin usein, että se on fantastinen juttu, joskus ehkä Väinön biisin aikana on semmoiset ihmiset todella, niin kuin, ne ei tule pelkästään keikalla, vaan ne niin kuin haluaa tulla sinne, siinä hemmetin monen jonon siellä ulkopuolellakin, että mitä siellä tapahtuu, ihan kuin ihmeellinen sirkus olisi tullut. Ja se on just se juttu, että kun soitat niin kuin isoilla lavoilla festivaaleja, tuoli ihmisten edessä, jotka todella haluaa sitä ja odottaa ja tykkää siitä muusta, niin se on kyllä semmoista tavallaan taas yhtä huumetta, mitä on kerran sanon maistaa, niin sitä haluaa uudestaan, ja tämän mä haluan kokea. Ja Belfacen sanoi, että tästä on tuollaisen eeppinen kesä. Ja varmasti. J. Karjalainen, mikä muuten sun suhde alkoholiin on? Hyvä. Tarkoitatko sitä, että et käytä ollenkaan vai käytä kohtuudella? Se sopii mulle hyvin, että mä, tota niin,
kohtuudella joo, että hyvä ryppy, ne keikkaa tekee tosi hyvää. Varmasti näin. Nyt kun tosiaan tämä keikkakesä, eeppinen kesä on alkamassa, niin valmistaudutko siihen jotenkin nyt erityisesti, ihan pään sisällä henkisesti? Mitä mä en valmistaudu, koska vähän fiiliksi, joo, aina mä saan vaan ääntäni. Se aukeaa siinä puolisvälissä. Et sä oot vähän Dennis Rodman ei venyttele ennen kuin se menee pelaamaan, niin sä et alkaa aukeaa sitä. Se ei venyttele, ei. No, mutta en mäkään, koska musta jotenkin, no, mun ilmaisu on semmoinen, että aukeaa kyllä siitä matkan varrella. Miten paljon jännittää siis kohdata iso yleisö? Tavastialta alkaa huhtikuun alussa. No ei se varsinaisesti jännittää niin kuin yhtään, koska mulla on homma hallussa toi, nämä omat biisit ja muut. Mutta kyllä sopivasti semmoista kihemmöinti pitää olla, ja varsinkin jos on tavattelen klubin takahuoneessa, kun se on tutut ja tuttuja ja faneja ja muuta ja mieltä keikka, hieno keikkapaikka, niin kyllä siinä aina pitää pikkusen semmoista niin jännitystä olla, ja se merkitsee vaan sitä, että on mulle tärkeää ja talo haluaa antaa sen kaikkensa. Se ei itse asiassa se, semmoinen niin läpihuutojuttu, vaan se, että siinä pitää niin vetää täysillä. Mutta en mä oksentele ennen keikkaa tai muuta, niin kuin jotkut. Sitten kun mulla annetaan se kitara käteen, saat vedä tuohon suuntaan, niin silloin tavallaan omillaan, kun tietää, että niin kuin, mä osaan, että tämä on mun juttu. Mutta se toihan tuossa on mieletöntä. Siis, sehän tästä jotenkin näkyy heti, kun ensimmäiset kuvat saatiin tästä uudesta biisistä ja videosta, niin se fiilis nimenomaan, se näyttää siltä J. Karjalainen. Mm. Tässä on kitara, mä osaan tämän, mä tiedän mitä mä teen. Moni taiteilija on aika epävarma, mutta sä selkeästi olet itsevarma ihminen. Luotat itseesi. No, tässä ainakin tässä omassa jutussa, että just se mikä tekee, niin osaa, ja siinä koko juttu, että ja kyllä musta on ollut hauska katsoa semmosia esiintyjiä. Ihmiset sanoo, että ei kukaan vihaa sua, jos sä menet jonnekin keikalle. No, tuli sitä varten, että ne tykkää susta, ja kaikki odottaa, että se menisi hyvin. Ja mato fiilis, kun ne näkee, että nyt ne tulee tuolta, niillä on hyvä fiilis, että tulee tää biisi, että on ihan mieleen. Niin, on tavallaan semmoinen, niin kuin, että ihmiset tykkää siitä, että ne otetaan niin kuin haltuun, että joku hoitaa homma. Niinpä, nimenomaan. Eikä se tarkoita sitä, että sä oot oikeasti arvokkaampi ihminen kuin kukaan muu. Se tarkoittaa sitä showta siinä tilanteessa. Täytyy olla se pappi siinä tilanteessa. En mä sen ajattelisi. Näin se on. Että se on siis kyllä esiintyjä ja bändin niin kuin keulahahmo tavallaan. Niin se mun tehtävä on niin kuin tavallaan vaihtaa se, mitä ihmiset niin kuin haluaa, ja toteuttaa se niin kuin mun läpi. Ja niin kuin, se vaatii niin kuin semmoista jatkuvaa niin kuin hereilläoloa ja semmoista niin kuin, vaihtaa se tilanne ja hoitaa homma ja niin tarttuu niin hyvin sattumiin ja hyvin huuteluihin ja kitarakielen katkeiluihin, ja nämä on parasta tekee kaupoilla. Niinpä. Sulla on niin jumalattoman monta hittiä vuosien varrella tullut, että sä oot varmaan myöskin kuullut niistä paljon versioita. Mikä fiilis on aina semmoisessa, kun kuulee, kuinka joku... No, lauluntekijälle on, niin kuin, se on hieno juttu, että niin biisiä lauletaan ja tehdään, mutta ei niin älyttömästi kuitenkaan, mutta kyllä koimpi juttu on se, kuulee, kun semmoinen joku 5-vuotiaat lapset helistelee ketsupulkesteilla helistimillä ja jollain peltipurkikitaralla laulaa 3 kaupoita, niin se on niin kuin maton fiilis.